ATT ja SM-sarjaottelu, rankkoja ankkoja ja pelikans SP välillä päättynyt vierailijoiden 2-4 voittoon. Kommentteja pelin jälkeen antamassa vierailijoiden puolelta maalivahti Emmi Pölönen ja kotijoukkueen puolelta Roosa Meriläinen. Aloitetaan siitä vierailijoista. Emmi, sinun mietteet tämän päivän ottelusta. Peli oli odotetun tasainen ja ailahteli mun mielestä vähän päästä päähän, että hallittiin vuoron perään palloa ja saatiin alkuun tehtyä pari maalia ja sitten siitä lähdettiinkin ehkä enemmän suojelemaan omaa päähän ja sitten tehtiin tarvittavat maalit ja pallo pomppi kyllä ihan hirveästi. Siitä tuli aika tasaisesti vetoja, että piitte ja joukkuetta mukana ja johtoasemassa, että siinä Ankollakin oli omat paikkansa maalintekoon, että varmaan ihan hyvän touchin sai, kun palloja tuli kuitenkin tasaisesti, niin siinä oli varmaan ihan helppo pelata. Joo, kyllä lattia oli oikein hyvä, oli helppo. No sitten siihen viereen, Roosa Meriläinen, summappas sinä sitten puolestasi tätä tämän päivän mittelyä. No, hyvin pelattiin, mutta tuli vaan maalia silleen aika huonosti. Mistä se jäi kiikasta, että jäi vähän piippuun? Se oli vähän vastaavanlainen ottelu eilen, että eilen maalihanat sitten lopulta kuitenkin aukesi siinä ottelun loppupuolella, mutta tänään ei tuntunut oikein aukeaa. Mitä näet siihen syyksi, että mikä siinä oli, että ei tänään vedot painunut ohi? Oliko se vain yksinkertaisesti niin, että tuossa vieressä istuva vastustajan maalivahti oli sen verran hyvä vai? Okei. Ei mulla pelaajille tämän kummempaa. Päästetään pelaajat tuonne loppujumpalle ja suihkuun ja jatketaan valmentajien kanssa. Yes. No niin, ja sitten meillä on ilmestynyt kuviin joukkueiden päävalmentajat, pelikanssin Markus Rasanen ja ankkojen Karo Kuussaari. Aloitetaan siitä Markuksen mietteillä tämän päivän ottelusta. Minkälainen se oli pelikanssin valmennuksen silmin? No kyllä se ihan hyvä tempone, aika kova. Pelattiin molemmin puolin rehdisti, niin kuin on mukaan aina ollut. Et mun mielestä on hyviä vääntöjä, että nämä on sellaisia kovia rehellisiä taisteluita. Että omat vaikeudet varmaan monella tai molemmilla joukkueilla, että Anko näytti olevan kohtuun kova porukka kotona ja haasto kyllä niin kuin vähän nimettömämmällä ryhmällä meidät. Toki tietysti meilläkin muutama pelaaja poissa ja ne omat hankaluudet, mutta hieno peli. Toistaan voinut kääntyä kummalle vaan nyt se maalintekopelissä kääntyi meille. No, siihen viereen sitten Karo Kuussaari. Kerropas sinä omia mietteitäsi tuosta tämän päivän mittelöstä. No niin, tuossa vieressä sanottiin, ihan hyvä peli pelattiin. Oikeasti hyvin pelasi oma ryhmä ja nuoret tytöt, mutta että niin. Ja mitä sitten eilen meni, niin tänään ei mennyt. Tuntuu, että välillä ei mene yhtään mistään. Ja kaveri sitten, kun meidän päätyyn tuli, niin oli alati vaarallinen. Ja ehkä vähän liian helpolla nyt sitten sai, että itse olen vähän sitä mieltä, että se tuli jalan liikkeestä se eka maali, mutta että ei sillä nyt ole mitään merkitystä. Että maali kuin maali, oli monta muutakin paikkaa. Mutta niin, hyvä peli. Pelikanssi on taitava, hyvä joukkue ja muutama äärettömän taitava yksilö. Mutta kyllä mä omasta joukkueestani on tosi ylpeä, että hemmetin hyvin pelattiin. Ja kaverin maalivahti varsinkin ensimmäisessä erässä, niin tuntui, että oli joka ainoa laukauksen tiellä. Että toinen erä oltiin selkeästi alta vastaajana. Ensimmäinen erä mun mielestä jopa vähän hallittiin, kolmas erä oli sitten suht tasasta mennä. Mutta tänään kävi näin ja onnittelu kaverille, että hyvä joukkue. Toivotaan, että tässä vielä päästään tänä keväänä pelaan kenties vastakkain, että niin kyllä nämä mukavia vääntöjä on pelikanssin kanssa pari kautta ollut. Niin, tosiaan Ankoilla liiganaiset huilas eilen pelasivat kaksi peliä, kun pelasivat naisten liigaa ja teidän riveissä ja tänään huilasivat. Ketkä siellä oli tästä teidän nuoresta joukkueesta suurimpia onnistujia valmennuksen silmin tänään? No joo, ensinnäkin ei me niin kuin ajateltu, että liigapelaajat oli ansaitulla lepotaululla ja tämä oli jo niin kuin pitkälti tiedossa tällä viikolla, että näin tullaan menee ja ei niin kuin ollut edes mielessäkään.
mielessäkään sitten liigaryhmäläistä. Ja omalla porukalla lähdettiin pelaamaan ja ennakkoluulottomasti rohkeasti. Me ollaan pelattu hyviä pelejä tällä kyllä itse asiassa. Ollaan käyty tosi lähellä voittoa, Klassi, Keräviikingit, Northern Starin tää, niin omista paikoista palloa vähän enemmän tuuria, niin oltais peleissä mukana. Että niin. Mut Meriläisen Roos, totta kai tietysti niin nuori 2003 syntynyt tyttö, niin oli ampu hienon maali ja oli aiheuttamassa ensimmäistä maalia. Saratori maalissa hyvin ja no kyllä mun täytyy sanoa, että myös meidän kolmas pakkipari niin selviytyi tänään hyvin, että kyllä siellä niin kuin Matin Laurin Katri ja varsinkin Salonpää Julia niin pelasi varmaan ja luotettavan ottelun, mutta sikäli on iloinen, että paljon tällä kyllä pelannut, nyt pelasi melkein koko peli ja pelasi hyvin. No palataan vielä pelikanssiin sen verran, että ketkä oli Markus sinun mielestä teidän joukkueen suurimpia onnistujia tänään. Toki varmaan olet samaa mieltä, että Emmi oli yksi avainhahmo, mutta ketä muita nostasit yksilöiden sieltä? No joo, kyllä Emmi oli. Otti ne tarvittavat kopit, niin kuin tietysti kauden mittaan tällainen vähän pienempi salibändiseura tarvii, että huippumaalivahtipeliä ja sitä tietysti aika useasti saadaan. Sitten taas tietysti jonkunlainen kyky tuolla meidän Vileniuksella, että varmaan veikkaan, että 40 on nyt huumetta, kun tämä peli on ohi. Mutta kyllä se jonkunlainen tai on vaan palloa pistää verkkoon, että ei se varmaan parhaimmilla ollut, mutta ei mitään, silloin aina ollaan tyytyväisiä, kun se sen sinne sivaltelee sama. Se ykkönen nyt meillä on ollut pääpiirteet aika hyvä koko kaudessa. Tänäänkin se oli ratkaisuhetkellä, vaikka ne omat vaikeudet siellä on. Mutta erityisesti kaikki neljä puolustajaa, että niitä ei nyt enempää ollut tänään matkassa ja oikeastaan yksi hyökkäjäkin siellä niin pakkipaikkaa veti, niin kyllä se juures ehkä oli se suurin onnistuja siinä pakkipuolella niistä neljästä, että se hyökkäjän paikalta siihen lävänti ja penikat junissa konttasi niin sanotusti tuon matsin läpi, että hyvä päinen ryhmä ja ei mitään, niin kuin sanoin niin äsken jo, niin koko joukkue. No niin, Ankola tässä tänään katkesi kolme ottelun voittoputkia. Joukkueella viimeinen, runkosarjan viimeinen ottelu Northern Starsia vastaan. Millä miettei sinne ja mikä siinä on sitten runkosarjan lopun näkymät näillä näkymi? Onko sarjataulukkaa kerinyt vilkuilla? No en ole nyt tehnyt. Mä sanoin eilen, niin me laskettiin, että 20 pistettä riittää jo kesän loppupuolella. 20 pistettä riittää kuuden joukkoon ja se oli meidän tavoite. Se on nyt 4 viikkoa siihen, kun pudotuspelit alkaa ja tuossa juteltiin tänään ja tyttöjen kanssa, että pelataan tää peli pois. Ja sitten sen jälkeen vähän suunnitellaan tyttöjenkin ehdoilla, jutellaan ja kysellään vähän joukkueelta, että miten ne ajattelee. Että johonkin pitää nyt vähän varmaan saada kevyempää ja vähän rasitusta korvien välistä ja kropasta pois. Ja sitten joku viikko mennään vähän lujempaa ja sitten alkaa valmistautua kohti playoffeja. Ja siinä välissä tulee Northern Star-peli ja samalla lailla ryhmällä lähdetään myös siihen peliin. Että liigalla on silloin samaan aikaan oma peli ja me keskitytään tällä ryhmällä nyt tekemään töitä ja tällä ryhmällä pelaan se peli. Ja yritetään rakentaa nämä 4 viikkoa, nyt ei pelkästään ajatella ensi viikkoa eikä ajatella sitä 2 viikon päästä tulevaa peliä, vaan tämä 4 viikon matka kohti sinne playoffeja, niin miettiä järjellä. Meidän täytyy tyttöjen kanssa jutella, että heidän tietysti tuntuu, että korvien väli tarvii vähän lepoa ja kroppa tarvii lepoa, niin täytyy nyt sen kautta mennä ekana ja sitten katsoa, mihin pystytään menemään kovaa ja miten harjoitellaan. Ja Northern Star-peli tulee ihan välissä sitten ja yritetään siinä niin saada hyvä onnistuminen ennen playoffeja alla. Niin tosiaan, tässä vaiheessa kautta vähän joukkueella, kun joukkueella on enempi ja vähempi loukkia. Minkälainen Ankkojen terveystilanne on tässä vaiheessa kautta? No kyllä nämä muutama nyt pelasi tosi pahassa. Että tuossa tyttö, joka vielä 6-5 veti, niin hyvä kun pääsi tänne koppiin ja itkua väänsi, että on penikat niin kipeänä. Mutta täytyy ottaa iso arvo Leinosen Sallalle, että ei pystynyt eilen pelaamaan, sanoi rehellisesti perjantaina, että voisikohan levätä ja yrittää sitten sunnuntaina pelata. Ja pelasi tänään ja pelasi ihan hyvin ja taisteli 60 minuuttia sen jälkeen vääntö tänne koppiin ja sitten tunteet pääsi valloille. Mutta iso arvo sille, että hän kuitenkin laittoi kaikkensa tämän joukkueen eteen ja toivotaan nyt ne jalat siitä. Ja tulee kuntoon ja muutamalla muulla nyt on vähän jalkaongelmia ollut, mutta niin ei mitään suurempaa loukkaantumista. No sitten peli kans eilen kirvelevä maalintappio Loistolle ja sitä ennen pari voittoa, eli 4 viime ottelusta 3 voittoa ja
teillä sitten runkosarjan päätöskierroksella vastassa KV. Millä miettei sinne ja miltä teillä näyttää tämä runkosarja loppu ja mahdollinen runkosarja sijoitus, mihin teillä on vielä saumat ja mitä lähdette hakemaan? No kyllä me ollaan joka peli lähdetty ottelu kerrallaan, että kyllä tämä on meille uutta ihmeellistä tämä SM-sarjan taipale. Ja tuota, 2 viikkoa sinne KV-peliin tietysti aikaa, jos saataisiin suunnilleen nippu kasaan ja lomat vietettyä, niin lähdetään tietysti pelaamaan hyvää peliä siihen ja valmistautuu siihen pudotuspeliin. Et luulen, että tapellaan siitä kolmospaikasta. Ehkä se voi olla neloseksi päädytään. Näyttää klassikilla oleva sellainen ohjelma, että taitaa saada ne pisteet, että siellä Tepsi on heittänyt varmaan pyyhettä kehää ja näin poispäin ja muuten. Mutta tota, eipä sillä lailla väliä, että itsehän on pelattava, tulee sitten tässä keväällä loppuvaiheessa ketään vastaan ja missä vaan. Että ei me niitä olla mietitty hirveästi. Varmaan käydään nyt heti kun saadaan tuo nippu tuosta kasaan, niin valmistautuu tosiaan vähän kovempaan harjoitteluun. Ja sitten sitä kautta, että oltaisiin sellainen vähän yllätysvalmis siihen playoffeihin, että joudutaan paljon puutteita korvaamaan sitten tuolla tinkimättömällä joukkojen duunilla ja tuolla puolustamisella. Siihen parhaimmillaan ollaan sitouduttu, niin ollaan varmasti äärimmäisen ikävän vastustaja ja aiotaan olla vielä ikävämpi sitten loppukivästä. Minkälainen terveystilanne se pelikanssilla sitten puolestaan, kun niin kuin tosiaan sanoin, niin tässä vaiheessa kautta tahtoo vähän olla, että on enempi ja vähempi isompaa ja pienempää loukkia joukkueilla, niin miltäs teidän terveystilanne vaikuttaa? Se on varmaan nyt suht hyvä, että me oltiin aika rumuna tuossa joulun jälkeen ja tuo Vileniuksen jalka on kohtuu hyvä jo nyt, Mittentaakin selkä, kun se on arpa vielä. Muutama penikka, vaivainen tyttö tuossa puolustuspäässä Kallioinen. Tänään pelasi hyvän matsin ja juuressa, niin kuin sanoin, niin varmaan vähän sama kuin Karo sanoi omastaan, niin en käynyt kopissa kattoa, veikkaan, että teidän kyselijät varmaan hirveän kaukana sielläkään ollut, että sitä mä en osaa sanoa, tuliko ne kivusta vai onnesta, mutta varmasti kai se on jännä tuo penikka juttu, että siitä on varmaan joka joukkueella ja näin, mutta pääpiirteitä nyt ollaan niin kuin pikkuhiljaa saatu se terveystilanne hyväksi, että oltiin tosi vaikeuksissa tuossa muutama viikko sitten, tai oikeastaan koko alku tuo tammikuu, tuo koko tammikuu voi sanoa, ja näin, että ei mennyt ihan niin kuin oltiin suunniteltu valmistautuminen, mutta eipä näin yleensä urheilussa aina mene, että koko kautta, että sen takia niitä on parempi kuin keskittyy matsi kerrallaan ja reenipäivä kerrallaan ja katsoo, ketä siellä on milloinkin läjässä ja niillä se on mentävä, että ei siinä kannata minkään taakke mennä, että ei nyt saatu sitä ja tätä ja tuota, niin se on vaan turhaa, että niillä mennään mitä mukana ja yritetään rehdisti kantaa selkä suorana tää Lahtelain salibändiin. Hyvää kevät loppuasta. Selvä. Kiitoksia kommenteista ja Pelikanssille turvallista kotimatkaa ja molemmille tsemppiä runkosarjan päätöskierrokselle. No niin, kiitos. Kiitos.